aamulla lähdetään sieltä varahimiin, kun kauhia miesjoukko on rannalla, kun se oli järven rannalla se meidän paikka. Ja minä kuuntelin siellä pensaan suojasta, puhuuko nämä saksaa vai venäjää, mutta ymmärsin minä vähän, että se kieli oli niin kuin saksalaisten kieli. Rajalla on rajan kirot. Sodan kauhut eivät olleet outoja menneillekään polville, mutta aina on noustu ja toivottu aikaa parempaa. Se evakkoon lähtö tuli sitten niin äkkiä, että kun aamulla sanottiin, että illalla pitää olla tuolla asemalla junassa, ja se oli muistaakseni vielä sunnuntai-aamu, että annettiin vain päiväaikaa kokoontua tuonne asemalle. Raunioille palasivat evakosta sen osan sallalaiset, joiden kotitanner jäi rajan tälle puolen. He uskoivat elämän elpymiseen. Olihan heillä jäljellä maa ja lapset. Miinakentän läpi tultiin, mutta tuo Kursujokivarsi oli niin miinotettu, että mutta ei mitään vahinkoa tullut meille ainakaan, silti jos siinä toisille tulikin. 1947 voitiin ensimmäiselle osoittaa uuden kodin paikka oman kunnan alueella. Jälleen asutettiin erämaita, eikä pojasta ollut polvi huonontunut. Jälleen antoi pitkän Lapin kuusen suojaavat oksat ensiturvan korven asuttajille. Näitä kyliä on tiputettu niin kuin sieniä sateella, että se on yksi on tullut yhteen ja toinen toiseen paikka, että kymmeniä kilometriä on niin kuin kylien väliä ja ei muuta kuin korpeen vaan ihmiset ja lapio käteen ja kaivella ojia ja panna heinää kasvaa ja pikkuinen navassa tyttöä, johon lehmä. Kolmen lehmän navaa, ei ne sen isompia saa. Minä olen ollut rakennusmiehenä ja vaimo ollut Hans Langarina. Joka tiilen olen kantanut tuolle tiippuun ja maalannutkin tämän talon yksistäni kerran, aivan yksi. Tällä oli semmoinen korkean kammo, niin se ei saattanut nousta telille. Miks taas on mieli laulavin? Vain vilkas mieli kuvitus. Ja lere ei oo enää arvoitus. La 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 loi lai loi lai loi. La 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 loi. Niin olihan sitä silloin sitä työtä tässä, kun raivattiin tätä tilaa ja meillä käy traktori sitten jo myöhemmällä aikaa ja minä paljon osaan sillä tein tässä kotona ja sitten vielä kävin naapureillekin töitä tekemässä ja sitä sai ajaa yötä myöten, että se ei ollut ilta vaikka hämärti ja töitä oli tosiaan, että sitä sai väsyksi asti tehdä. Ja tänne Sallaan tulin tarkastuskarjakoksi. Kierin karjakkona ja sitten tässäkin talossa kävin ja tässä oli komia poika, niin rakastui siihen ja sitten mentiin naimisiin. Ruottiin lähen helvettiin täältä, koska on metsät puistettu, metsät niin, ettei täällä ole töitä kerran. Ja lapsetkin on menneet mielähen kanssa. Ruotsi.
Ruotsiin perheitä pakotettiin, köyhyyttä joulumassa rakennettiin. Vuosisadat riitsit ne kapinatta vaan, murjonet vierasta verottajaa. Isänmaat ei itselle toivoa saa, vain pystyy toisille perkkaamaan. Minä muistan sen ajan silloin, kun me mentiin naimisiin. Kun minullahan oli jo ammattikin ja niin houkuttelin, että lähdetään, kun täältä lähti paljon ihmisiä Ruotsiin lähti. Silloinkin oli mennyt ja meni meidän silloin alkuaikoinakin. No, niin, muutampia, niitä meni jo silloin. Niin. Tämä mies aina sanoi, että ei hän voi niin kuin vanhempiaan pettää, että kun ne on aina uskoneet siihen, että hän jää tähän. Olisi sitä ollut matka seuraa, mulla oli. Kavereita lähti jo silloinkin Ruotsiin 60 ja 59. Täältä sitä oli vielä toimintaa siihen aikaan täälläkin, että sitä tuli toimeen ja jotakin tehtävää. Sehän oli huono aika silloin etelässäkin, että siinä oli vaikea päästä töihin, kun ei mitään erikoista ammattia ollut. Ja Ruotsissa oli huutava työvoimapula siihen aikaan. Sitähän pääsi heti töihin, kun meni sinne. Ja sehän se oli se suurin syy, että lähdettiin. Meitäkin on ollut 8 henkiä, niin kaikki muut on lähtenyt sitten maailmalle ja minä yksin olen sitten tänne Sallaan jäänyt. Nyt on mennyt Ruotsiin ja Etelä-Suomeen ja monessa paikassa. Nimenomaan sitten niitä toimeentulomahdollisuuksien perässä on täytynyt lähteä. Ja kun toiset on käynyt kouluja, niin eihän täältä ole löytynyt sitten koulutusta vastaavaa työpaikkaa ja se on täytynyt hakea se työpaikka sieltä, mistä sen on löytänyt. Jo silloin penikkana, kun minä olin koulussa, niin oli paljon semmoista haavetta. Kaikki puhui, että minä lähden täältä pois ja justiinsa häivyn täältä. Ja mulla oli isosisko ja isoveli oli, kaksi veliä oli mennyt sinne maailmalle ja minä näin, että ei se nyt niin hirveän ihanaa ollut. Niillä oli rahkiana kaikki siellä maailmalla. Ja sitten meillä oli serkkuja Kemissä, jotka tuli parhaimmillaan kesäkuun ensimmäisenä päivänä, tuli Saijalle lomalla ja lähti toiseksi viimeisenä lomapäivänä pois, niin minä mietin mielessäni, että siellä kaupungissa ei varmaan ole niin ihanaa, kun sieltä malttaa tulla poiskin koko kesäksi. Että en minä ainakaan kotua haluaisi lähteä koko kesäksi pois. Ja ihan vakaa tunne ollut, että minä asun täällä lopun elämäni. No niin, väki kahville! Se navetta on. Mitenhän se saa? Onko se tänä syksynä vielä ohjelmassa? Kerkiäkö siihen ollenkaan? No ohjelmahan sitä ei tiedä, kun ne on ne lainapäätökset vielä meille tulematta. Sillähän tässä on koetettu tuota heinää tehdä oikein vauhdilla, että saatais, jos sattuisi, että tulisi se lainahomma, että päästäisiin rakentaa. Ettei sitä ajattomalla ajalla rakenna sitäkään. Siinähän se meidän toivo on, kun meillä on poika kasvamassa ja että jos hän jatkaisi, niin eihän meidän työ silloin hukkaan menisi. Että. Ei sitä vielä, kai sitä jatketaan. Kun Sallaan mun tieni tuo, se muistoja mieleen luo, niin kaukana vaarojen keskellä on tää kotimme korvaamaton. Kun tässä no mehän tehtiin seuraavana vuonna navetta siitä ja saatiin vähän lainaa ja tehtiin sen mukaan, että eihän se riittänyt sillä lailla, että uutta navettaa. Mutta me pantiin se vanha navetta tolppien nokkaan ja sitten tehtiin siihen jatkoksi uutta ja töitä riitti, että ei siinä ole niin kuin 8-tuntisia työpäiviä ikinä saanut pitää, että se on ollut, että siellä menee välistä yötkin navetassa, kun on lehmät
sairastaa ja poikivat. Ja... Se työllisti meidät silloin, saa sanoa, että 100%. Mutta me tehtiin kyllä pitkää päivää, niin tulotaso nousi huomattavasti. Joo, ja tässäpä se tämä kylänseutu onkin tuossa. Tässä tulee tuotti vielä. Silloin tämä taksihomma, kun koululaisia oli, niin piti monta kertaa päivässä käydä tätä sama lenkki. Se on nuo koululaisajot, ne on meitä työllistäneet, saa sanoa, että tämän 30 vuotta. Melkein saa sanoa, että kolmasosa tulosta. Tuo on kyllä aika vaikea sanoa, että miksei karja alkanut pitämään. Se ei ole ollut niin kiinnostavaa. Ja kai sitten oli tuokin, navetta oli jo tehdessä vähän vanhaa aikaa, niin siinä ei ollut mitään noita nykyaikaisia rehulatoja ja tuommoisia. Oli aika vanhaa aikaa jo tehdessä. Olisi pitänyt ruveta uudistamaan, jos siinä olisi karjanpito vaan jatkanut. Ja sitten silloin ilmaantunut konehommia, että niillä oli silloin parempaakin. No 80-luvun lopussa, kun rakennettiin vielä. Meillähän tuli se Lapajärveltä lähtö sillä lailla, kun se alkoi sitä maitoa olla liikaa. Me alettiin vanhanemaan emännän kanssa, niin me päätettiin karjasta luopua. Ja Pursuun tullut jalaisuus. Siitä lähti eläkkeelle taksimies, me haettiin muutos asemapaikalle Kursuun. Me ollaan nyt 6 vuotta ajettu 2 autolla kahteen suuntaan. Missä Minna? Minna, joka on tänään sairas, ei tule, saatte siivota 300. Ja monta mökkiä. Mutta ei ole kyllä kovin monta. 11. Mutta vähellä merkityt taas on sitten niitä, että mitä teidän ei välttämättä tarvitse siivota. Mä katson teille nuo sitten nuo. Mitä se tarkoittaa, ettei välttämättä tarvitse siivota? No niihin ei ole tulossa ketään, mutta annan teille sitten avaimet. Eli 2, 6, 3 ja 13 on tällä hetkellä avaimet täällä. Onko millään kiire? Ei mitään erityistoivomuksia ainakaan tällä hetkellä vielä ole. Et sitten ilmoitetaan, että lähtekää niistä, mitkä mihin on tulossa. Ja jättäkää viimeimmäksi ne tähellä merkit. Lappi puhtaan luonnon maa, on Lappi myöskin arvoitusten maa. Joi, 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 on tarina, sen mitä lienee kertomaan. Vain vilkas mieli kuvitus, ja joi, kun ei oo enää arvoitus. La, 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 loi, lai, loi, lai. Meni emäntäkouluun sen takia, kun tyttökaverit lähti emäntäkouluun, niin ei mitään haluja ollut emäntäkouluun ja roikuin siellä matkassa, enkä muista koko ajasta juuri mitään. Ei kiinnostanut pätkääkään. Sitten törmäsin tuohon Tapaniin ja tuli perheen perustamisvietti ja unohtui koulut. Tehtiin ensimmäinen lapsi 80. Sitten olin äitiyslomalla ja olin vuoden nuorena työllistettynä ja opin vanhainkotitöitä. Pyörin siellä vanhainkoilla 3 vuotta. Ihan jatkuvasti sijaisen pyykkärinä ja keittiössä. Ja sitten ne hommat loppu.
jotensakin niin kuin seinään. Ja sitten kuulin semmoisesta, kun asiakaspalvelukurssia meni semmoiselle. Olin 9 kuukautta, innostuin asiakaspalvelusta kovasti ja menin kaupan myyjäksi. Tai pääsin kaupan myyjäksi. Olin 4 vuotta kaupan myyjänä ja ihan innoissahan siitäkin hommasta, mutta sitten se loppui se koko kauppa. Katosi ja sen jälkeen ensimmäisen kerran olin kunnolla työttömän. Muistaakseni 3 kuukautta. Sitten sorruin matkailualalle siivoojaksi ja se tuntui ihanalta siivota, kun sai paljon enempi palkkaa kuin kaupan myyjänä. Ja siitä lähdin käymään näitä ravintola-alan kursseja. Ensin perustyöntekijää ja sitten opettelin tarjoilua ja sitten menin ensimmäiselle kokkikurssille. 6 kuukautta, sitten meni toiselle 6 kuukautta ja 3. ravintolakokkikurssille. Ja töitä oli kaikki väliajat, ei työttömiä aikoja ollenkaan. Kurssia ja töitä ja innostuttiin tämä talo tekee ja isäntä oli puutarhalla. Ja sitten minä tulin raskaaksi ja raskausaikanakin yhä töitä oli ja itse sain jopa tuntipalkkansa määrätä. Tähän puutarhahommaan alun perin tulin minä tuossa naapuritalossa tien Lietelantalaa ja iltatöinä kävin sitten kasteluupiuhoja vetämässä tänne tarhalle, kun oli kiirettä. Ja minä jäin siitä työttömäksi sitten, niin minä kerkisin olla 2 kuukautta kortistossa, no 16 vuotta sitten. Ja siitä se alkoi nosti minut töihin ja ruvettiin tekemään ensin lämpövoimalaa. Turvevoimalaa tehtiin ja sitten tämä halli on tehty, itse on kahdeksi tehty sen entisen yrittäjän kanssa. Minä en ole ihan varma, että onko tämä viimeinen vuosi sitten minulla tässä olla töissä. Että jatkuuko tämä enää, että ne on niinkö, niillä on eri työ niillä itse omistajilla. Että jaksaako ne niinkö pyörittää sitten vielä tätä toista firmaa. Ne niinkö viime syksynä jo oli sitä mieltä, että he lopettaa tämän, mutta ne vielä niinkö aiko tämän vuoden katsoa. Äitiysloma-aikana tuli lama. Kaikki muuttui päälaille ja palakat tippui ja eikä sekään olisi merkinnyt mitään, jos palakka olisi tippunut. Sitten niitä ei ollut niitä töitäkään. Ja sitten kun se loppui sen, niin minä en oikein tiennyt, että miten päin minä menisin työvoimatoimistoon. Enkä minä tiennyt, että mitä minun pitää tehdä. Meni työvoimatoimistoon ja sitten minä en tiedä, että mitä minun pitää tehdä, kun minä olen nyt työtä. Siellä oli semmoinen järkytys ja sitten oli hätä päästä jonne. Moikka Roomi, hyvä keet. Joo. No, se taas Tiinakin tuli. Oli aika mukavasti niitä hätäapuhommiakin talvisajat aina, mutta onko valtio työllisesti kortiston kautta. Ja nekin oli semmoisia kausiluontoisia töitä, että oli aina kesäksi lopputilin takana. Ja rupesin sitä ammatinvaihtoakin suunnittelemaan. Ja niin minä sitten Rovaniemelle pääsin töihin ja Siesasta oli sitä työhommaa. Ja Annikkikin pääsi tuohon sahalle töihin samaan aikaisesti, että oli meillä molemmilla työpaikkoja. Sitten minä kuitenkin tähän rupesin kyselemään tähän sahalle töitä siltä korjaamopäälliköltä ja sehän otti siihen niin kuin huolto- ja korjausmieheksi. Ja siinähän se näyttikin sitten, että kun päästiin tuota, niin molemmat vakituiseen työhön ja vielä tämän samalle työmaalle. Kyllä tämä tästä nyt elämäkin urkelee eteenpäin. Menihän siinä mullakin 20 vuotta, alun 10 vuotta ylikin, kun tuli nyt sitten tämä loma-autus.
juttu sitten koko. Kahvi se vähän lämmin. Jos ei sitä taloudellista puolta, että se olisi toimeentulo turvattu, niin kyllä kai meillä aika tässä emännän kanssa kuluvi aivan, ettei olisi väliä, koska tienekin hommia. Otatko voin? Korkealla konnalla konnat kuminoin. Kirves paukkaa, tuota haukkaa, pokasahan soi. Jätkä siellä pääse, hellä leimät saada voi. Nyt meillä tässä konea voi. Viime viikolla meillä Sallan kunnanvaltuutetulle esiteltiin tällainen matkailukohdehanke, joka sijoittuisi näihin maisemiin. Ja sen kulkee työnimellä Sallan porokylä. Ulkonäyttely, museotiloja, tuonne taakse opastuskeskus auditorioineen. Ja sitten siitä lähtisi sellainen katettu raitti, missä molemmin puolin olisi myymälä ynnä muita tiloja. Kun oli ollut se 7 kuukautta työttömänä, niin Hautalan Taisto soitti ja kertoi tästä heidän porukasta, että he suunnittelee tämmöistä osuuskuntatutkea. Minä menin käymään ja vähän ajan päästä huomasin olevani poropuiston vuokralainen. Tämä ei mikään kuntakaivos ole, se on nähty tässä. Ei. Monenkin vuoden aikana, tässä on vaikka minkä näköistä yrittäjää. Eikä varmasti lähivuosina tule. Ja porojen osalta niin ei päässä niitä omahan pussiin teurastelemaan. Kunta haluaa kuitenkin rahaa kaikista porotuotosta. Oli se pientä eri suurta. Totta kai, mutta he voivat kunnan poron määrän mikään kasvattaa ja sitten niiden ruokia maksaa. Eikö se oli tarkoituskin, että jos poron määrä kasvaa ja me teurastetaan, niin me ei saada noin vain käyttää omaksi hyödyksi, vaan että sen lihan hinta pitää maksaa Kaunisarju Oyj:lle. Me käytiin Tarin kanssa aamulla 10 aikana, niin kunnan kanssa alusta vielä neuvottelua tästä poropuston vuokraamisesta eteenpäin. Ja jätettiin oma tarjous ja toivottiin, että saataisiin 3 vuodeksi semmoinen edullinen tarjous tietenkin. Ja mutta siellä oli olemassa toinenkin yrittäjä, joka oli kiinnostunut poropuistosta ja se on jättänyt oman hakemuksensa sinne sisälle ja kunnanhallitus käsittelee 29.4. Ja meillä ei paniikkia sen puolesta ole, vaikka me ei tässä jatketakaan, kun jos tähän tulee uutta verta, uusi yrittäjä, uutta rahaa tulee, niin kyllä se meitä työllistää kuitenkin. Myydään henkilöt sitten. Kun meillä on omia poroja on ja omia koiravaljakoita ja omia oppaita ja omaa työvoimaa, niin me voidaan toimia vaikka ruuhituksesta, me missä vaan. Ei ole vielä muilla paikkoja. Varoja auta. Tanskasta on omakosia. No varmaan Sallaan ja Hollannista tulee. Ai Hollannista? Joo, ne on löytänyt Sallaan ja tykkää. Onko siinä niin Sallan kunta tehnyt jotakin markkinointitoimenpiteitä vai onko se tuuria vai että? No Sallan kunta ja Sallassa on ollut aikoinaan tosi hyvä markkinamies, joka on saanut Hollantiin päänä auki. Ja, taikka nainenhan tuossa puheessa on ollut tuolta. Ja joo. Nyt nähdään niitä hedelmiä joka vuosi.
saatetaan menettää poropuisto. Miten niin? No, on yksi kilpaileva tarjous, mutta itse asiassa se ei häiritse meitä. Minua rupesi jopa viehättämään se ajatus, että me menetettäisiin. Sitten oltaisiin vain ruuhitunturissa ja jos me saataisiin tie sinne, niin mehän päästäisiin paljon helpommalle. Myytään poropuistoon pelkkä työvoima. Joo. Niin, no se kuitenkin saataisiin myydä työt sinne. Mutta. Jos ei saada myytyä työtä sinne, niin sitten minun työ vähenee aivan hirviästi. Jos pojat hoitaa ruuhitunturin. Minä päädyn pelkäksi siivoojaksi. Sitten koirilla lähti ajamaan, kun tänne ei ole semmoista paistettamista lähtee. Emme pysty tästä 4 000 maksamaan siitä millään semmoisina kuukausina, kun se on ihan hiljainen. Minä sanoin, että me olemme tyhjä taskuja, emmekä ole valmiit tekemään velkaa. Eikä sitä kannata nykyään tässä tehdä vielä. Katsotaan nyt. Kyllä se silleen kysyy, että mitä me sitten tehdään, jos me ei saada poropuistoa, että vähän niin kuin kuulosti, että olemmeko me surun murtamia, mutta me annettiin ymmärtää niin kuin se onkin, ettei se sinänsä ratkaise yhtään mitään. Ei ole, meillä Tommi pystyy Sallassa, niin sitä kautta ne rupeaa sitten kaikki kulkemaan. Niin ja jos se lätsähtää, niin ei me korkealta tipaa. Mikähän me ei ole tässä mitään sijoitettukaan. Mulla on lätsähtää. Jos siellä palkka saamatta. Se ei se voi vielä pikku kommennus meille. Kerätään hilloja sitten paljon. On sitä vielä tekemätöntä työtä, että kyllä se joku vielä ottaa sen. Lähetäänkö me Anna-Kaisa verkoon ehkä näiltä? Anna-Kaisa pitäisi viedä mökille vissiin tänä päivänä. Se pitää viedä tänä päivänä 8 mennessä tai huomenna ilta. Tänä päivänä menevät kauniiksi ja rohkeiksi Ronkamoon. Että ehtivät sen kattomaan. Jos Anna-Kaisa haluaa mennä, niin voidaan viedä tänä päivänä. Haluaisitko? Kevätsesonki oli päättynyt. Me laskettiin Jotoksessa laskut ja rahat. Meillä oli aika ammottava aukko siellä. Laskuja oli maksamatta ja rahaa puuttu. Ja oli pakko se todeta, että se poropuisto ei pysty elättämään kuin muuta pari ihmistä. Tuskin niitäkään. Kyllä se vielä varmana puutarhallakin ne jatkuu ne hommat, että siihen tietenkin tulee joko vuokralainen. En minä usko, että se jää kylmille ja sitten siinä voi olla niin kuin mullakin vielä mahdollisuus olla töissä. Ei koske. Niin kuin jatkossa. Mutta se on ihan, no se näkyy ei, sitten ei. Vuoden vaihteen jälkeen, sen näkee, että miten istun sinne käy niin. Loppujen lopuksi. Hyvä. Siellä. Minä hoksin
ilmoituksen lehdessä tämmöisestä luonnontuotteiden keräilykurssista. Ja se kiinnosti, mutta en tiennyt oikein, että pitääkö minun hakea viimeisen 15 minuutin aikana, kun oli hakuaika päättynyt. Minä ryttäsin kaksi lappua, toiseen kirjoitin ei ja toiseen kyllä. Ja niitä näin humpsuutin ja sitten nappasin toisen. Siinä luki, että kyllä. Minä ilmoittauduin sille kurssille ja jostain kumman syystä pääsin sinne, vaikka kaikki muut on jotenkin jo perillä näistä kasviasioista ja minä en yhtään. Pääsin sen takia, kun olen kokki. Sain semmoisen ruokanäkemyksen siihen kurssiin. Katsoppa, täällä on näin hyvää poimulettia. Nyt sitten käy 5 kuukautta tätä lokakuun loppuun ja uskon, että saa siitä semmoisen mahdollisuuden ansaita lisää markkoja. Yksi palanen kesäksi. Kesä on muuten aika hiljaista työmarkkinoilla. Ja talveksikin, kun sitten jos kesän kuivaa, niin talven pussittaa. Ja ei ole kuin yksi ongelma, ne pitäisi myyä. Mä muutin tänne, kun pääsin eläkkeelle, niin 92 syyskesällä. Ja olin aikaisemmin geologian tutkimuslaitoksella niin tutkimusassistenttina. Ja tämä auttoi minua hyvin paljon, että mä tiesin, mitä mä hain. Ja tästä lähti tämä niin sanottu Sallan unelma. Täällä on jalokiviä, korukiviä ja jopa tivanteista lähtien. Kultahan ei ole pääasia täällä, vaan jalokivi. Kulta tulee sivutuotteena. Hajauduttaa meidänkin lapset sinne sun tänne. Tämä oli melkoinen pakkanen, kun me laitettiin niille muuttokuormat. Mentiin sinne se Paakesta. Lähtiin. Ne oli 57. Joo, syksyllähän se oli. Joo. Ja tuota niin. Mutta mehän tultiin sitten takaisin 61 syyskuussa.
ettei me sen ennen kauempaa oltu sillä reissulla. Mutta sitten me lähdettiin 64 lähdettiin takaisin. Samoille kankaille. Samoille kankaille, sitä kuvaa olette niin, siellä vielä. Mutta on me joka vuosi täällä käyty. Yksi kesähän meillä oli, ettei käyty kuin tuota. Me oli autokoulussa. Eikö se Aila ole Voi mullakin silloin tarkoitus, että minä lähdin Ruotsiin, niin. Mutta minä sairastuin sen diabetekseen silloin 63. Ja minä kuulin siitä, että siellä on niin kuin, että sosiaalievut olisi niin kuin paremmakin, mutta minä, että kun on jo sairas, kun sinne tulee, että ottaako ne ollenkaan matkaa. Mm. Se jäi silleen ja sitten minä olen täällä pysytellyt. Mm. Aivan kotiin. Kamariin ja pirtin ympyrää, jos joku tuli vieras. Ei ne ole miksikään muuta. Ei! Kesä on kokonaan erilainen täällä, mitä tulla etelässä. Mitä mä vihaan niin kuin niitä pimeitä öitä. Mä aina yölläkin, kun mä herään, mä katselen ikkunasta, että näkyykö karhuja tai mitä liikettä näkyy pihalla. Eihän meillä näy Ruotsissa mitään. Se on pimi ja katuvalo korkeintaan sinne näkyy, ja jos joku kävelee. Se on vissiin se. Sitten paljon on sukulaisia täällä. Ja... Minä en osaa kyllä sanoa, että en osaa asua Suomessa. Liian ruotsalaistun. Mulla on siellä työpaikka ja koti. Mutta kyllä tänne tulee joka kesä. Kaverit kysyvät, että mitä kesälomalle menette. Minä sanoin, että Lappi. Eikä se mies kyllä rukaa hanttiin panna. Lähti matka. Minä olen vielä prövlumista. Se on muut tälle. Niin voitteko hakkaa? Kyllä tänne voisi muuttaa, kun se on samanlaisen työpaikan kuin tuolla. Niin, jos samanlaisen työpaikan. Se on ihan eri. Se on joo. Mikä täällä on? Minä ei. Kyllä mielellään muuttaisin takaisin, vaan olisi mahdollisuuksia. Vuodet vieri ohi silmien, muistot onnen hetkien. Kauas jäivät päivät nuoruuden, unhoitaa mä niitä en. Vuodet menneet paljon antoivat, paljon ne myös ottivat. Menettäessä saatoit ystävän, sydämen sait ikävän. Sävel tuttu mielen herkistää, laulu meitä yhdistää. Siitä ystävyyden luoda vois, sävel kaunis näin kun soi. Me ollaan vanhassa Sallassa, 8 kilometriä Suomen rajalta Venäjän puolelle ja tässä vanhan Sallan kirkon kylä, tässä kukka pellot ympärillä ja yhtään rakennusta ei ole näkyvissä. Tässä on kivijalkoja ja muun muassa tämä takana oleva paikka oli se, jossa minä olen syntynyt ja jossa mun vanhemmat asuvat silloin. Siihen aikaan kun mä synnyin ja talvisotaan asti. Möhi antoi kaikkeensa. Miinat ne pankkui, korohorot haukkui, vihollinen hyökyi vain. Silloin oli kesä, nyt on talvi sää, kauasti jo Lappi jää. Tänään vietettävän juhlan järjestämiseksi perustettiin 8.11.1995 Vanhan Sallan juhlatoimikunta.
Se on yhteistyössä Sallasjärven kanssa suunnitellut ja valmistellut tämän tilaisuuden, jossa on meitä osallistujia täällä lähes 600. Kuulajärven ja Sallan pitäjän vanha keskus on vihdoin saatu sellaiseen kuntoon, kun täällä eläneiden ja tänne haudattajan sallalaisten muistolle sopii. Посмотрел его лекарь скорёхонько и велел где-нибудь закопать. В 1939 году, конечно же, война, которую начал Советский Союз против Финляндии, была несправедливой по отношению к Финляндии. И я знаю, если бы был здесь президент Борис Ельцин, он принес бы вам свои извинения и слова прощения за то горе, которое причинено было Minä olin 9 vuoden vanha, kun 1944 jouduttiin lähteä täältä evakkoon. No nyt tässä on se meidän vanha päärakennus. Orvokki kans muistaa tämän ennen talvisotaa, joka tässä on. Tässä on meidän päärakennus. Tässä on se kamari, jossa minä olen syntynyt. Ja ensimmäiset vuoteni kasvanut. Joka kerta, kun tänne tulee, niin on sellainen tunne, että tästä on pois. Talon takana, niin minä muistan, kun meillä oli komiat ohrapellot tuossa ja perunat ja naurismaat ja muistan, että kun ne komiasti helmi möi, niin kuin ruuka-ohrapelto on olemassa. Monihan tietenkin toivoisi, että tämä luovutettaisiin Suomelle takaisin tämä vanha Salla-osa ja pääsisivät tänne kotiseutulle ja kyllä mullakin semmoinen mielenkiinto olisi, vaikka nyt ikääkin alkaa olla, niin olisi se mukava asustella vaikka viikonloppu ajat täällä Sallanniemessä ja ihailla näitä komeita sallatunturia, näitä maisemia, mitä täällä on kalastella, niin kuin poikasenakin. Arkesän kirkkaus ja tunturimaa ovat arkemme kalleimmaa. Neiden säikyttää voi pohjata. Tämä oli sillä vilkas, että täällähän oli lähes 2000 asukasta tässä kirkonkylässä ja siihen aikaan jo järjestettiin täällä muun muassa ensimmäiset suomestaruuskilpailut syöksyssä ja pujottelussa vuonna 1937. Ja tänne oli matkailijavirta aikamoinen. Ja tämä oli niin kuin Suomessa ensimmäisiä paikkoja, joissa tämä matkailu alkoi ja jo ennen sotia. Sen muistan vanhempieni kertoneen, että Sallatunturi oli todella hyvä tunturi. Ja jos ei olisi Sallaa luovutettu, niin tämä olisi varmasti pohjoisen paras matkailupaikka. Ja matkailu voisi olla tämän alueen tulevaisuus. Kun katsoo noita tuntureita, niin nehän on todella mahtavia. Meillä on unelma avata tämä rajanylityspaikka Sallan kelloselkään ja muodostaa Sallasta niin tärkeä solmukohta, niin sanottua Barentsin korridoria, joka ulottuu sitten Norjasta Pohjois-Ruotsin kautta Sallan kautta edelleen Vienan merelle ja siitä edelleen Murmanskiin. Ja me uskomme, että se muodostaa meille hyvin tärkeän kehitystekijän tähän elinkeinoelämään. Paitsi elinkeinopuolen takia, että tämä on tärkeä myöskin, sanotaanko, kuntalaisten
elämän laadun, hyvinvoinnin ja kulttuurin kannalta, koska Sallahan on tunnettu tällainen pussinperä, johon on päättynyt niin kuin tämä Suomi ja tiet. Ja nyt me olisimme tällaisen kansainvälisen väylän varrella, missä meillä olisi päivittäinen yhteys tavallisilla kuntalaisilla, venäläisiin ystäviin. Ja myöskin sitten matkailu olisi paljon kansainvälisempaa kuin tällä hetkellä. Kasanmerkintä näytös. Eli terävällä puukolla leikataan vasan korvaan tämä poropussin korvamerkki. Ja se on semmoinen kuin oikea halki kahdella. Okei, okay, welcome to the radio park. And now we have the deal marking show. That white calf is the star of this show. These two men are other stars. Welcome. Aina silloin tällöin syntyy tämmöisiä valkkovasoja. Ja täällä on isukkikin tässä samassa aijassa. Valkea urosporo. Ja poron korva kun merkitään, niin tässä on oikea korva ja tämä on vasen. Ja nyt Jouni leikkaa ensin tämä oikean korva, eli tästä halkassa on nokka ja kahden puolen tulee pykälä. Petri, me päästään nyt lopuksi. Noin, siinä on oikein selvä merkki. Ja jos se karkaa täältä puistosta, niin tämän merkin avulla se sitten löytyypi tuolta palkista. Nyt sitten vasen. You can put just on one ear. You have to use both. Both ears. Yes. And is it must be symmetrical or not symmetrical? No, uh-huh. Different. So for instance, on one ear one mark and on the other ear just three no, mark or four. You have to read both of ears and then you can get one mark. Mm-hmm. Näillä. Näin, haluatko lähteä? Vapauteen tuonne erämaa. That reindeer is going to the wilderness. Yhdeksän lasta on ja kuusko niitä on täällä ja Tarja on sitten siellä Varpuseljässä ja kaksi on Kemissä. Eiköhän ne siinä sitten ole. No ei se minusta tuntunut niin kovin pieneltä se uskolla, kun ne oli pieniä, ne mahtuivat. Niin. Mä en sanan sen. Lattioillahan siellä nukuttiin. No kyllä teillä sängyt oli kaksi pikkusänkyä. Ajattelin. 9 lasta ja 2 sänkyä. Minä vain muistan, että meitä oli kuin sylliä purkissa, sikotautia sairastettiin samassa sängyssä. Niin, mutta mehän nukuttiin, kato, kun oli oikea aikuisten sänky, niin poikittain siinä niin mahtui enemmän. Yli ja Heikki Tarja puhelimessa. Se kolme vanhinta, Erkkikin lähti Kemiin ja Kauko lähti ja Maija-Liisa ja ne loput on sitten pyörineet täällä Känneet ammattikouluja. Tänne ne on vain Erkkikin tullut takaisin, kun pääsi täällä töihin. Ja nämä on sitten niin kuin nämä nuoremmat, niin Timo on tehnyt rakennustöitä ja nyt tekee niitä veneitä. Ja Matti on ansiotyössä nytkin ja jonkun verran tekee hitsaustöitä. Ranavaslinnaa haetaan, toinen toisaan kysytään. Kun ne haet, sinä haet, minä haet. Sinä Petroskoin, sinä Petroskoin.
agun torogat kylist roittiin. Kivet kannot kaivatkaa murretti, agun taas sinätä linnaa haeta, uito villaiten kerät. Tästä Väinöputkiviinaa. Tai juureen laitetaan, ostetaan koskenkorvaa ja pannaan tähän pulloon pariksi viikoksi. Ja siitä saa ja sitten pari menee semmoiseksi ruskeaksi se viina. Ja Väinönputki sitten tuoksuu kovasti. Ei voi juua humaltumistarkoituksia, se on niin pahan maku. Meitä nuorempia enää löyä, jolloin tällaisia omakkaisia kokemuksia vanhasta sallasta. No tahto olla kaikki meitä vanhempia ja... Oi hyvä! Kato nyt! No ruokka! No siinä oli sinua. Se on lämmin. On se mukava, kun lämmin. Kaikista päällimmäisiä asia meillä on Jotoksessa se, että työosuuskunta häiritsee poropuistoa ja poropuisto häiritsee työosuuskuntaa. Pitää ratkaista, että mitä me tehdään poropuistolle. Niin, no henkilökohtainen perusajatushan on se, että ei anneta periksi. Ei ruveta tuota itkemähän ja että kun ei kukaan meille mitään järjestä eikä kuntakaan tee yhtään mitään. Ei me voi missään kuntaa syyttää kyllä. Ja niin kuin kunnalla ja Jotoksella ei ole minkään muunlaisia sidoksia kuin se, että me ollaan vuokralainen vuokranantaja. Eikä me itse asiassa me ei toivotakaan kunnalta sitä sillä lailla tukea, että meidän itsenäisyys säilyisi. Ja se, että meidän niin kuin imitsi olisi ihan erillään kunnasta. Että me ei olla mikään kunnallinen heikkolahjaisten työllistämislaitos tai ihan tietoisesti pysy tähän erillään. Enkä usko, että kunnalla on mitään mahdollisuuksia meitä edes avustaa. Muuten kuin tilaamalla meiltä töitä. Uskomalla sillä lailla meitä. Jos kerran Lappiin tiesi toi, se sattuma ei olla voi. Kun tänne saapuu, niin kaikki muuttuu. Jää taakse arki, kiireet unohtuu. Mun isä ryhtyi itse kauppiaksi ja vuonna 1946 hän sitten niin kuin asettui tänne silloisen Märkäjärven kylään, joka on tämä Sallan nykyinen kirkonkylä. Ja sehän oli niin kuin alkujaan tämmöinen niin kuin sekatavarakauppa tietenkin paljon pienemmissä puitteissa kuin mitä nykyisin. Tähän asti on vielä tämä kauppahomma pitänyt leivässä. Minäkin olen ollut 36 vuotta yrittäjänä ja isän jälkeen isä kuoli silloin aika nuorena. Ja nyt on pari vuotta sitten luovuttanut pojalle, että meillä on kolmannessa polvessa tämä kauppahomma. Kun mun poika tuli niin kuin mukaan silloin 80-luvun loppuvuosina, niin päätettiin rakentaa niin kuin uudet tilat. Ja tuota, siinä vaiheessa, missä kaikki muutkin teki näitä rajuja investointeja, niin mekin eksyttiin siihen ja tuota, ehkä tänä päivänä ei niin kuin tehtäisi ihan samalla tavalla, mutta tänne nyt on rakennettu ja sitä uskottiin, että se nousu jatkuu, mutta sehän katkesi niin kuin kaikkialla muuallakin, niin kuin kananlentoja. Ja siinä sitten on ollut niin kuin sopeutumista tähän nykyiseen tilanteeseen. Tilat on olemassa ja tuota kauppaa tehdään edelleenkin, mutta että tuo matkailijamäärä ei ole suinkaan kehittynyt läheskään niin kuin sitä odotettiin.
Annetaan semmoinen keskimäärin 2 viikkoa öljyssä olla, että se on, on tietty suhde, mitä pannaan niin sitä tuoretta tavaraa ja öljyä sitten, ja niin niitä annetaan 2 viikkoa lillua keskenään ja sitten siivilöidään pois. Ja tuo Tarja sai höynättää syksyllä minut tähän jotokseen, ja niin minä nyt olen tuonut tänne matkassani tuon hierontapalavelun, ja sitten kun me ollaan sillä yrttikurssilla oltu, niin näitä yrttihoitoja on sitten kans niin nyt Jotoksen puitteissa tarjotaan asiakkaille, ja kun on hiljaista aikaa, niin minä voin sitten tehdä jotakin muuta hommaa. Nyt kyllä näyttää aika valoisalta. Vasta sai välitilin päätöksen. Oli mukava olo lukija. Huomenna ensimmäinen probleema aamulla, että mistä työntekijäkö. Kaikki on jossakin. Että ei joota, ei myy. Kyllä me jostakin työntekijät saadaan sinne. No mulla päättyi eilen Venäjän kurssi. Markkinoinnissa päättyvät nyt, että jatkavat sitä työsopimusta tämän vuoden loppuun asti. Minä työvoimatoimistossa kävin neuvotteluja, että olisiko Olli niin käytettävissä, että voitaisiin oppisopimukseen ottaa. Niin sieltä työvälitystoimistossa sanottiin, että heillä on Ollille muut suunnitelmat. Hei, minä tein musta leipuria. Se ottaa 3 vuotta aikaa, kun olin kauhean huono oppinut ja toivottavasti onnistuu. Siellä mä oon kuukauden verran ollut jo huskaamassa ja limppua vääntämässä. Ja missä? Kursulaisessa? Kursulaisessa. Joo. On pikkuinen leipomo. No sehän on hyvä. Meillähän on sitten Jotoksella leipurikin omasta eestä, niin meidän ei tarvitse itse vääntää ohraleipää eikä ruisleipää Tarjan kanssa tänne. Tilata vaan tuolta, niin minä teen vielä. Yrttikurssi nyt jälkikäteen ajateltuna, niin se oli semmoinen raapasu pintaa. Että saatiin meidät kaikki oikein innokkaaksi siitä hommasta. Ja sitten meille hankitaan lisää koulutusta ensi kesäksi. Ja kyllä minä olen innostunut siitä vielä. Ja syksyllä niin käytiin kokeilemassa kaupungissa myyntiä. Ja todettiin, että ei tarvitse, sitten ei ole mitään hyötyä, jos on isot ihmismassat. Työt on loppunut puutarholta ja siellä alkanut eri yrittää. Nyt pitää katsoa tämä kevät, miltä se näyttää. Sitten ruvetaan harkittamaan näitä. Huilija tämä yksi kentti. Aamulla on noita koiran ajeluja varmaan tälle kevälle enemmän mitä ennen ollut lupeissa. Ja kun on luvattu, niin siellä pitää olla ollassa. Samahan menee, että sitä, niin ei tarvitse itse ihan henkilökohtaisesti lähteä myymään niin koiravaljakkoa. Jotokseen paluu oli ihan mukavan vauhdikas, että minä haaveilin, että minä saisin 2 viikkoa levähtää sen kurssin jälkeen, mutta ihan yhden päivän olin kotona ja sitten lähdin siivoamaan ja tekemään ruokaa ja siivoamaan ja taas tekemään ruokaa ja leipomaan. Ja nyt on pikkujoulun aika, niin pikkujoulut teettää vähän enempi töitä. Sitten ollaan saatu uusia asiakkaitakin. Ollaan seurakunnassa käyty siivoamassa urkuparvea ja kirkkoa. Ja toivottavasti saadaan siitä lisää tilauksia. Se on vähän semmoista rauhallisempaa siivoamista hotellin puolella. Pitää niinku useammasta pienestä varmahan niin tulevaisuudessa niin saada se elanto. Ei semmosia enää, semmosia niin mitä mulla on ollut tuommoinen putki tuossa 16 vuotta ollut, niin en usko, että tulee. Sen on jo oppinut näkemään, että sitä voi käydä aivan miten sattuu. Mutta minä uskon, että me pärjää tähän ihan kohtuullisesti. Ilman lottovoittoakin.
Ja Jotoksen kautta pysytään sillä lailla kuitenkin työmarkkinoilla, että ei olla niitä syrjäytyneitä ihmisiä. Totta, ne uskoo tulevaisuuteen. Täytyyhän siinä minunkin mennä mukaan. Jälleen taas on tämä rajan avaaminen yksi tulevaisuuden ajatus, johon täytyy ainoastaan luottaa. Sallan tilanne on kyllä tänä päivänä se, että jos ei sitä ole tulossa, niin täällä kyllä saa pistää kaikki paikat kiinni. Tämä aika varsinkin nyt, jota nyt tällä hetkellä eletään, on todella kovaa, kun täällä ei ole sitä nousua vielä nähtykään, jota etelässä puhutaan, että se nyt ollaan tulossa lamaan. Ei ole edellistä nousuakaan nähty. Ainakaan minä henkilökohtaisesti näkisi tätä Sallan tulevaisuutta niin synkkänä, miten se tällä hetkellä on olemassa. Tosiaan tämä liikenneyhteyksien paraneminen ja tämä kanssakäyminen nimenomaan Kuolan alueen kanssa on yksi Sallan mahdollisuus. Sittenhän meillä on yksi mahdollisuus sitten nämä maaperärikkaukset, jotka on sillä tavalla vielä tutkimaton sarka, että sitähän ei ole ennen kuviteltukaan, että Sallassa voisi kultaa olla, mutta se on tosiasia nyt, että sieltä voidaan huuhtoa kultaa ja merkkiä on siitä, että maaperärikkauksia meillä on, kun nämä tutkimukset vain suoritetaan loppuun niin kuin muualla.